jos nyt ihan niin kuin suoraan sanoo, niin valheen kulttuuri. Toisin sanoen, että meillä niin kuin ei ole koulutuspolitiikkaa tällä hetkellä. Meillä on semmoinen irrallaan todellisuudesta kulkeva retoriikka, joka ehkä pahiten näkyy näissä viimeisissä eduskuntavaaleissa, jossa kukaan ei halunnut leikata koulutuksesta ja vaalien jälkeen sitten, kun todellisuus selviää, niin tehdään ihan muuta. Et meillä on vähän sellainen raamatullinen tilanne, että on niin kuin Jaakobin kädet ja Esaun ääni. Tämä on minusta hyvin hämmentävä tämä tilanne ja tämä tappaa kaiken luottamuksen kaikilla tasoilla ja innostuksen. Et jotenkin meidän pitäisi tehdä tämmöinen koulutuspolitiikan puhdistus ja puhua sitä, mitä oikeasti tehdään ja tehdä sitä, mitä puhutaan. Tämä näin hirveän yleisellä tasolla on musta se suurin ongelma. Sitten jos mennään rakenteisiin, niin meillä on aika paljon itse ihan kaikissa niin kuin koulutusjärjestelmän osissa semmoisia kehitettäviä asioita. Ehkä se isoin ongelma on tällä hetkellä se, että meillä käydään koulua niin lapsuudesta ja nuoruudesta niin kuin neljännesvuosisata niin kuin pötköön istutaan koulussa. Että meillä keskimäärin yliopistosta kuulemma valmistutaan 29-vuotiaana, niin se herää se kysymys, että onko tämä nyt ainut tapa järjestää tämä väistämätön koulutus, varsinkin kun työelämä muuttuu niin hurjan rajusti. Minusta on tosi iso kysymys, eli onko meillä mitään koulutuspolitiikkaa, itsenäistä koulutuspolitiikkaa, vai ollaanko me pelkästään, niin kuin, onko koulutus pelkästään niin kuin talouden suhdanteiden varassa ja sitten vaan retoriikalla sitä kätketään, sitä mitä joudutaan tekemään.